頑張れ。¡Gracias!
kunnon pakko. Ei muovit kaikki. Ja nyt! Oi! Ja lisää, lisää! Potku, anna mennä vai ehdi väistämään. Potku, mennä eteenpäin ja potku. Oi! Ja vielä! Oi! Ja vielä! Vielä, vielä! Oi ja potku, oi! Lisää maalla! Hei, 15 minuuttia, paina maalla eteenpäin. Potku ja oi! Ja vielä! Oi! Anna tulla vaan! Oi! Potku ja potku ja! Sä jaksat ja sä jaksat mennä. Ja heti. Oi! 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 Hyvä! Ja potku! Niin jaksaa! Hyöntit ja potku! Hyöntit ja potku! Mitkä takakäsi ja potku! Ja niin vielä jaksaa! Oi! Ja potku!